lähdetään nyt katsoa tämmöinen Hoppi 495 2008 tai vastaavan vuoden Hoppin järjestelmä, miten nämä toimii. Näitä ei ihan hirveästi ole tuolla YouTubessa, mutta tästä tulee sitten tästä itse projektista tai tästä vaunusta tulee sitten ihan tämmöinen tekninen video tämän jälkeen, missä sitten käydään läpi näitä tyyppivikoja tai ominaisuuksia ja miten me ollaan korjattu niitä ja miten me ollaan parannettu ja mitä kannattaa muistaa sitten, kun lähtee reissuun tai hankkii vaunun. Eli ensimmäisen kun tullaan sisälle, niin meillä on vastassa jääkaappi. Jääkaappihan on tämmöisellä kalusteovella niin sanotusti varustettu kaappi ja valmistajana Dometic. Tämä kaappihan toimii kaikista parhaiten siis silleen, että kun sä painat tästä napista, mikä on täällä syvennyksessä, se on iso tommonen laatta ainoastaan, mitä vaan painetaan alas, niin painat sen alas, avaat kaapin, mutta myös painat sen samalla alas, kun laitat kaapin kiinni. Niin silloin se rasittaa huomattavasti vähemmän tätä lukitusmekanismia täällä. Eli tässä nyt näkee sen, että tätä on jätetty painamatta, niin tänne on tullut ura tänne, ja sitten se on myöskin hionut alempaa kynttä tuosta pois. Ja siellä on nyt vähän olutta. Dometicin kaapissahan on tässä Hopissa on iso pakastelokero ja tilavampi kaappi myöskin, kun esimerkiksi Soliferissa on tuo Electroluxin kaappi ja sitten on ovessa vielä näitä lokeroita. Nämä on ihan susia keksintöjä. En tiedä, mitä Dometic on koskaan miettinyt, että tämmöiset kirkasmuoviset jousitetut luuhut toimis tässä. Meillä alaluukku lähti, tai läppä lähti jo tuossa reissussa irti. Ja en tiedä, saako se edes takaisin. Tämä on kyllä ihan susikeksintö. Tämmöistä ei pitäisi olla missään kotona tai varsinkaan matkailuajoneuvossa tai vaunussa. Tämä on vaan ihan kovaa muovia ja täällä on jonkunlaiset jouset ja jotain halkeimia näkyy ja muuta vastaavaa. Että todennäköisesti ihmeet on kestänyt näinkään pitkään. Dometicin kaapissahan se ero, että meillä on vaan tämmöinen pyöritettävä valintakytki, missä on verkkovirta, akkuvirta, ajossa. En tiedä, onko tässä edes kaapeleita tuolta etupoksista asti. Ja sitten on kaasu. Sitten Dometicissa on pikkasen huonompi on tämä, kuin esimerkiksi Electroluxin kaapissa. Eli täältä lähdetään kääntämään tätä. Mutta samalla sun pitää painaa tätä, että se antaa lisää kaasua. Ja sitten sun pitää tästä sytyttimestä sytyttää sitä. Ja sen jälkeen periaatteessa, kun sä sitä touhuat ja painelet molempia nappuloita, tai siis tätä rullakytkintä pitää painettuna. Ja sitten samaan aikaan painelet tätä pari kertaa. Niin loppu viimein. Täällä hyllyn takana on tämmönen, missä näkyy sitten palava liekki. Ei ehkä mikään helpoin viritelmä verrattuna. Electroluxin kaapissahan on siis vasemmalta, kun lähdetään liikenteeseen, on akkukäyttö, verkkovirtakäyttö ja sitten oikealla on kaasukytkin, eli tämmöinen rulla vaan, mitä myös sitten sen oikealla puolella on sytytin. Eli laitat sytyttimen päälle, painat siitä rullasta, käännät rullan päälle, pidät sitä painettuna, sytytin automaattisesti sytyttää sen kaasun. Ja sitten kun se naksutus loppuu, niin sä tiedät periaatteessa siitä, että se kaappi on päällä. Ei tarvitse tuijottaa mihinkään tuonne alle tai muuta. Mutta sitten taas toisaalta se vaatii verkkovirtaa, että, tai siis akkuvirtaa vähintään, että se toimii. Mutta siinä on omat hyvät ja huonot puolensa molemmissa. Kaappitilaahan tässä on yllättävän paljon. Vanha omistaja on laittanut tänne vinyyliteipit ja muuta vastaavaa. Joten no, näyttäähän siistiltä. Siellä näkyy tyynyä vähän kaapin alle ja muuta vastaavaa. Tässähän alun perin on 6 kappaletta 10-wattisia polttimoita. Meillä on enää nämä 3 käytössä ja riittää vallan hyvin. Ja kaikki on LED-polttimoita. Kannattaa vähän katella noita polttimoita, että jossakin tämmöisessä Hopissa menee tuolla noitten valojen yläpuolella menee vielä valonauha ja sitten näiden kaappien listojen alapuolella menee valonauha.
Plus sitten meillä on vielä nämä upotettavat valot. Sitten meillä on tuo kattovalo. Sitten meillä on keittiön valo. Niin kyllä tässä valoa riittää. Kaapit on ihan käteviä. Itse ehkä joissakin tapauksissa, joissakin tavaroiden suhteen suosisin enemmän avohyllyä, mutta tänne saa Ikeasta haettua tämmöisiä muovilaatikoita, mitkä sitten pysyy täällä vaikka kaapinovi aukeisi. Ne on sitten suhteellisen helppo nostaa pois tuolta, mutta näihin kaappeihin on tosi hankala loppupeleissä päästä käsiksi, koska tämä pöytä on ihan jumalattoman iso tähän isturyhmään, jolloin jos sä haluat tänne kaapille, niin sitten sä joudut tunkea tämän pöydän ihan toiseen laitaan melkein ja päästä tuolta kautta, ellet halua sitten kömpiä tuota sohvaa pitkin ja päästä sitten tuonne kaapelle käsiksi. Sen takia näissä päätykaapeissa tai takakaapeissa ei oikeastaan itse asiassa yhtään mitään olekaan, että tuolla on vaan vanha tyyny ja tuolla ei ole mitään. Lokerot on ihan hieno ajatus ollut hoppilla. Tälleen parkissa siellä pystyy pitämään tavaraa, mutta pääsääntöisesti kaikki tämmöistä laatikkoa korkeammat, tämmöistä pientä monitoimityökalun laatikkoa korkeampi tai jotain pientä tavaraa, niin pitää ottaa pois tuolta, koska se tippuu muuten tuolta ajossa. Sittenhän meillä on vielä se kulmissa on spottilamppu plus sitten toi koko tää muovi, kirkas muovi tuolla perällä periaatteessa on valasin, eli siellä on myös spottilamppu päässä. Ja kaikki on tässä tapauksessa vielä täällä nurkassa on halogeenit ja tonne on vaihdettu jo LED-lamput. Perusajatuksen verhothan on semmoiset, että ne on niinku rullaverhot, eli vedetään alas ja sitten vedetään painetaan nopeasti alas ja sitten nousee ylös. Hoppissa se vähän vaihdettiin sitä mekanismia, kiitos siitä. Paljon paremmat verhot tämmöiset. Eli taaempi verho on hyttysverho ja tää menee ainoastaan alas asti ja lukittautuu sinne. Ulompi verho on sitten pimennysverho tai lämpöverho, mitä nyt haluaa sanoa. Näillä on rakkaalla lapsella monta nimitystä. Ja tää ei toimi sitten silleen, että jos sä laitat sen näin, niin sä voit sitä tästä näin vaan painaa ja se ei nouse. Tää on paljon parempi kuin semmonen rupunen niin sanotusti solifinin verho, mikä aina hajoaa tai ei nouse ollenkaan ylös tai jää puoliväliin tai jotain muuta vastaavaa. Ja täällä me nähdään verhokiskossa on tämmöiset hampaat, eli tuolla on nytten puolessa välissä on hammas ja sitten on tuolla vielä melkein alhaalla ja sitten ihan alhaalla on oma hammas. Soliferissahan jouduttiin purkamaan tätä verhokiskoja ja välillä kaikkea muuta se takaverhosta varsinkin pois, koska se ei vaan jostakin syystä, se oli niin kuin painettu näistä sivuista, vaikka siinä on se kieleke tuossa keskellä, niin se verho oli venynyt sen verran, että se oli ihan vinksallaan koko verho ja se ei koskaan noussut ylös. Hoppin verhot ja tämmöiset, missä on, jos nopeasti vilkaisee tonne ja siellä on tuommoiset hampaat tai kolot, niin nousee siis sillä tyylillä, että painat sen alas, vedät ulos ja sitten se nousee automaattisesti. Ja sitten kun haluat lukita periaatteessa verhon, niin sä voit vaan tästä vähän painaa sitä sisäänpäin. Ja sitten kun se menee siihen lukkoon, niin päästät vaan irti. Ja sitten kun sä haluat avata sen, niin ihan tämmönen niin kuin tosi hento, pieni vetäsy. Ja sitten se nousee ylös. Paljon parempi kuin semmonen rullaverhotyylinen, mitä pitää rämpyttää ylös ja alas. Ja sitten se rullaantuu tai ei rullannu. Trumatikki toimii reissulla hyvin. Pientä hakemista oli ensimmäistä kertaa, että mikä oli sopiva semmonen puhallinnopeus yöllä, että pystyi nukkumaan. Meillä se oli kolmonen ja lämpötila säätö taisi olla tuossa nelosessa. Ja meillähän on hoppiin laitettu toi päävirtakatkaisin tohon ja tohon lisätty ilmaritilä tohon, että tuo kaappi käy aika lämpöisenä. Niin se on vähän niin ja näin. Sitten katsotaan nämä vetolaatikot. Tässä nyt ei mitään mystistä ole. Nämä laatikot toimii ihan niin kuin normaalisti vetämällä. Ei ole mitään erikoista. Paljon tämmöisiä vetolaatikoita. Vähän vaikea sanoa, että missä ne tavarat sitten loppupeleissä tulee olemaan.
meillä nyt tämän ekan reissun jälkeen on täällä vähän miten sattuu nää. Ja etsii vielä omia tavarapaikkoja. Esimerkiksi meillä on toi kuivastellinen erilainen taas täällä. Niin mä en sitten taas tiedä, mitä me tehdään tollakaan. Ja täällä on vanhaa kahvia ja tämmönen hankittiin viime reissulla. Joten ennenhän keitettiin vain pannukahvia, mutta sitten taas toisaalta nykyään se on paljon helpompi. Siihen pannuun vaan kiehättää vettä, laittaa tähän mittaan vettä, laittaa veden kiehumaan. Ja sitten suodatin pussia kahvia tonne ja sitten kaataan sen veden tosta. Niin sitten meillä on taas vähemmän sotkunen pannu puhistettavana. Ei täällä ylimmässä kaapissa, missä on tää lukko, niin on kaasun säätö. Ja täällähän nyt on tarra, että milloin kaasu on päällä ja milloin se on pois päältä. Jos ei tätä tarraa oo, niin tää on ihan yksinkertainen asia. Kaasuputki tulee tuolta ja nyt kaasu on päällä, kun se menee tonne. Tässä on nuolet, eli kun nuoli osoittaa putken suuntaisesti, niin se on päällä. Eli nyt on periaatteessa kaikki kaasu. Laitteet saa kaasua. Ja tässä on ihan perus, jos haluaa sen, että ei halua haistella kaasua tai muuta vastaavaa, tai haluaa, että putket on tyhjät, niin sitten on se, että käy tuota kaasupullolta kääntämässä venttiilin kiinni, ja pitää vaikka liettä päällä, ja sitten kun liekki sammuu itsestään, niin sitten tietää, että putkista on periaatteessa tyhjä. Liesisysteemi on aika yksinkertainen, mutta joillekin voi olla aika outo. Itseä vähän ihmetyttää, että miksi täällä on nämä nystyrät täällä. Jokuhan sanoi, että ne on liekkivahti, mutta ei tää kyllä hirveästi mitenkään liekkiä vahdi. Yksinkertaisuudessaan meillähän näkyy täällä tämmöiset täplät, mikä hellaa mikäkin. Eli tää nupikka säätää tätä hellaa tai liettä. Toi on tonne reunimpaan ja sitten keskimmäinen on tonne noin. Vähän ehkä maalaisjärkeintä jollakin voisi olla oletuksena se, että vasen on vasen, keskimmäinen on keskimmäinen ja oikea on oikea, mutta ei. Mutta toisaalta onneksi tää on ehkä pikkasen omassa alueellaan tää keskimmäinen. Tää on yllättävän paljon näköjään käytettykin. Eli tää on yksinkertaisuudessaan siis se, että laitat kaasun kovimmalle, pidät sen painettuna, sytytät sen sytkärillä. Eli meidän tapauksessa esimerkiksi meillä on hankittu tämmöinen pitkävartinen sytkäri ja sytytät sen sitten tästä. Ja pidät sitä niin pitkään painettuna, kunnes se koko poltin palaa. Ja sitten voit päästä irti tuosta napista ja se pitää sen liekin siinä sitten. Ja sitten sitä voi säätää. Ongelma yleensä siinä on se, että jos sä painat napista, käännät ja sytytät sen ja sitten siinä palaa vaikka puolet ja se päästät tästä napista irti näin, että se nousee ja se sammuu. Ja sitten ihmetellään, että miksi kaasuhella ei toimi. Ja älä koskaan hoppissa tai missään, missä on lasisia näitä paneleita, niin laita se siinä vaiheessa tuohon, kun se on kuuma vielä. Täällähän meillä on sitten yksinkertaisuudessaan on liesituulettimen valot. Tässä on kaksi valoa molemmin puolin. Tuolla näkyy, on vaihdettu ledeiksi jo. Ja keskemmällä on sitten liesituulettimen on-offi kytkin. Eli kytkee liesituulettimen päälle ja pois. Täällä on sitten liesituulettimen nopeuden säätö. Eli silloin kun tämä nappula on painettuna alas, niin se liesituuletin on tämmöisellä aina tyhjäkäynnillä. Tai semmoisella, että se nyt kyllä imee kaikki tästä ja sitten jos haluaa jostakin syystä, niin tästä voi painaa tästä oikeanpuolimmaisesta napista, jolloin tästä tulee joku ihme turbovaihe ja täällä ei kuule enää mitään vaunussa, kun se hurisee niin kovaa. Se oli semmoinen asia, mikä huomattiin reissulla, että jaha, tässä on tämmöinen turbovaihe niin sanotusti. Vaatekaappi niin sanotusti. Täällä nyt ei ole mitään erikoista. Meillä on paljon tekniikkaa vaihdettu, päivitetty tänne. Vähän on tommonen sotkuisen näköinen, mutta se nyt on poissa katseilta kuitenkin ja toimii. Ja lähdetään siitä katsoa sitä tuossa seuraavalla videolla lisää.
vessa yksinkertaisuudessaan. Tepin juoksuhihna on täällä. Ja sitten mun piti katsoa itse asiassa tää suihkun pää. Eli me oli ajatuksena se, että me vaihdetaan suihkun pää. Tai mä haluan äsken vaihtaa suihkun pään semmoiseen, missä on kytkin tässä. Eli tää suihkuhana tai letkuhan periaatteessa kytketään tähän. Ja tästä pystyy sitten suoraan säätämään sitä, että tuleeko vettä vai ei. Ja tuleeko kylmää vai kuumaa. Jos me ollaan esimerkiksi Tepin kanssa reissussa tai muuta vastaavaa ja pitää niin kuin koira huuhtasta ulkona, niin mehän saadaan ikkuna auki ja tuo suihkuletku riittää yllättävän pitkälle. Tai jos halutaan kesällä esimerkiksi tehdä suihku, niin se on aika hankala täältä sisältä ensin sanoa, että vesi päälle. Ja sitten niin tämmöinen karavaanarivinkki, mitä tuli tuolta ulkomailta. Mark rakensi tämmöistä suihkujärjestelmää. Retki pakuun. Ja sillä oli vähän niin kuin sama ongelma, että sillä on tämmöinen hana, mistä pystyy kyllä säätämään niin kuin oikea lämpötila ja niin poispäin. Mutta se veden säästön takia se hankki tähän päähän uuden suihkupään periaatteessa, missä on vähän niin kuin pide suihku, että siinä on se nappi tässä tai vipu tässä, niin tietää, että milloin sieltä tulee vettä. Ja sillä pystyy paljon helpommin sitten säästämään yllättävän paljon vettä ja kaikkea muutakin. Vessahan toimii ihan yksinkertaisuudessaan helposti. Meillä on, tää on luukun avaus. Eli aukeaa toi luukku. Ja tästä tulee sitten vettä, kun 12 voltin järjestelmä on päällä. Joissakin vanhemmissa malleissa tässä on vipu, mistä sitten tulee se vesi sitten tuolta suuttimesta. Sieltä tulee pieni loraus sitä vettä. Ja Hoppissa toi on ihan mukava toi, että täällä on Trumatikin yksi puhallin tänne vessaan sitten, niin saa vähän edes hihnoja ja muita kuivaksi. No, Hoppissahan keulassa on yllättävän paljon kaappitilaa. Sängyn päällä olevat kaapit on vähän semmoinen näin niin kuin puskaparkkeerialle, varsinkin missä nyt ei ihan hirveästi semmoista vaunussa säilytettävää tavaraa loppupeleissä ole, niin kaapit on vähän ongelmallinen. Plus sitten, että meillä ei ole yhtään koukkua täällä. Eli täällä ei ole mitään, mihin sä saat periaatteessa vaatteet öisin, joten tilattiin tonne ovien päälle tulevia semmoinen pari semmoista ihan siistiä koukkua, niin voidaan laittaa vaikka tähän kaapin oveen semmoinen koukku, mihin saa sitten teepaitaa ja vaikka housut roikkumaan tai muuta vastaavaa. Jokuhan sanoi, että noin saranat ei kestä esimerkiksi tuossa vessan ovessa, jos siellä laittaa paljon märkiä vaatteita tai muita, mutta ei nyt märkiä vaatteita ole tarkoitus kuivata muualla kuin vessassa. Ja täällä on lisää kaappitilaa, että tätä kaappia mä nyt on käyttänyt tuossa niin sanotusti yökaappina. Eli tänne mä oon laittanut vaatteet tuonne alalaatikkoon tai alakaapin hyllylle. Koska tähän mennessä ei ollut tosiaan ollut mitään muuta tilaa. Vakionahan Hopissa on ruskea katkasin jossakin. Yleensä kaapin takaseinässä, mikä katkaisee 12 voltin järjestelmän. Tai jännitteen muuntaja, mikä Hoppi se yleensä on. Mutta meillä se 12 voltin pääkatkaisin on siirretty tähän ovelle. Paljon helpompi tuosta ovelle suoraan katsoa, että onko päävirrat poissa. Ja meillä on tietyt järjestelmät, mitkä on kuskin päällä, vaikka päävirta on poissa. Että sieltä löytyy aurinkolatausjärjestelmää plus sitten maasähkölaturia ja muuta, mitkä on aina päällä, jos maasähkö kytketään tai muuta vastaavaa. Hopin käyttöpaneeli. Ihan yksinkertainen asia. Vähän ehkä harmi, että Hopissa on tämmöinen käyttöpaneeli, eikä ole niin omia valokytkimiä tietyille valoille. Esimerkiksi etutelttavalo, öisin kun lähtee ulos käymään vessassa tai muuta. Niin tässä kun ei ole mitään valoa missään, niin se tarkoittaa sitä, että me yritetään laittaa toi kattovalo päälle tai joku muu valo. Tarpeeksi kirkas valo, että se valo näkyy tänne, että sitten tietysti. No, ehkä se oppii, mutta mulla oli ajatuksena se, että tähän voisi laittaa jotain pimeässä hohtavaa teippiä tai jotakin vastaavaa tähän napiskan päälle tai tähän alle tai johonkin, että se nyt aina erottaisi sit suoraan tästä, laittaisi päälle sen. Sitten yksi asia, mikä
on vähän mystinen. Meillähän on siis tosi paljon hoppisikaappitilaa, mutta hoppissa itsessään ei ole niin kuin periaatteessa roskista missään. Ja Soliferissa 470 koldiessahan se on kaasutulo tulee lattiasta sieltä tiskialtaan periaatteessa alta. Tai vetolaatikoston alta. Siellä on alin kaappi, mikä on suhteellisen ok kokoinen. Siellä on kaasun tulon venttiili. Ja siellä on tyhjää tilaa. Ja sinne pystyy aina reissussa laittamaan roskakassin sinne. Ja sinne jos periaatteessa on laittaa roska laatikonkin. No, jokuhan sanoo totta kai, että onhan hoppis ja roskis. No periaatteessa hoppis on roskis, mutta tää on meillä kyllä ollut enemmänkin tämmönen koiran hihna säilytys. Siellä on kyllä roskakassi. Mutta sitten on ongelma se, että jos se kassissa on reikä ja sinne laittaa mitään valuvaa, kun tämä pohja ei ole tiivis, niin sitten se tarkoittaa sitä, että se kaikki valuva aine, mikä sieltä tulee mahdollisesti, niin se periaatteessa valuu sitten tuonne oveen plus sitten tähän kynnykseen ja sitä kynnyksestä mahdollisesti tänne ovimatolle. Eli aika ison sotkun saa aikaiseksi. Ja tähän ei periaatteessa saa niin kuin mitään järkevää roskistakaan. Joten me tilattiin tähän esimerkiksi tuonne kaappiin tuleva taitettava roskalaatikko, joka varmaan todennäköisesti tulee sitten tähän tai sitten tonne. Mutta meillä esimerkiksi roskis on ollut tuossa etupään lavuaarissa, koska aika harvoin tätä käytetään, kun ollaan kahdesta esimerkiksi reissussa. Koska keittiöstä löytyy kuitenkin oma lavuaari. Tästä kaapistahan löytyy sitten ihan perus juttuja. Eli täällä on tähän telkkariin liittyviä virtakaapeleita. Kaksi tuommoista pistorasiaa, 12 voltin pistorasia, maksimi 120 wattia. Plus sitten, että täältä löytyy antenniliitin, mistä ei mitään tietoa, että toimiiko se edes. Onko sitä edes kytketty mihinkään? Koska antennikaapelihan tulee taas täältä erillään, joka on sitten taas niin kuin kytketty telkkariin. Mutta tämä on taas tämmöinen F-type liitin, eli tämmöinen, missä menee nasta tai kuparilanka keskellä ja tai nasta keskellä ja sitten se kierretään tuonne kiinni. Mutta telkkari nyt ei muutenkaan näy, niin siihen tilattiin sitten Android TV-boksi. Katsotaan sitten, jos sillä näkyisi, koska netti toimii kyllä joka puolella, ettei sen puoleen. Mutta toi on, en tiedä, pitäisi ehkä katsoa, että mihin toi, onko toi kytketty edes mihinkään, ottaa toi rasia irti ja miettiä sitä, koska toi on tosi outo, että semmonen uudemman tyyppinen liitin niin sanotusti tuolla on, mutta se jos ei se käytössä ole. Tää on yksinkertainen kemsan täyttö ja tyhjennys. Eli huuhteluveden tikku on täällä. Nähdään sitten, että paljon siellä on vettä. Meillä nyt on vesi vielä täynnä, mutta pitää nyt vähän katsoa, että tarviiko se tyhjentää. Tää tulee täältä, mutta sen pystyy sitten tarvittaessa myös niin kuin tyhjentämään sillä nopeammin, että ottaa ton tikun tuolta irti, plus sitten avaa tämän kannen ja kääntää. Hoppissahan tämä on vähän erilaisesti kuin esimerkiksi, mä en tiedä mistä syystä se johtuu, mutta tämä veden pinta on suurin piirtein tuolla tässä putken korkeudella. Ja se näyttää, että se on täys ja sitten tuo tikku on kuskin kuiva, eli siellä ei ole yhtään vettä. Mutta kun täytätte tätä järjestelmää, niin täyttäkää vaan ihan reilusti niin pitkään, että se tulee näkyy tuolla tikussa ylälaidassa asti tuo vesi. Tai niin, no, missä nyt haluattekaan, että se huhteluvesisäiliö täyttöpinta sitten on. Me ihmeteltiin sitä alussa, että kun se näkyy heti tässä se vesi, että se on niin kuin tässä melkein pinnassa. Tai pinta oli periaatteessa tässä putken pinnassa, eli tässä oli pari senttiä ainoastaan tyhjää, eikä tuolla tikussa näkynyt mitään, niin se tarkoitti vaan sitä, että sinne pitää vaan kaataa lisää vettä. Se on joissakin vessoissa tai jossakin, se näkyy se, että se
veden pinta on periaatteessa tuolla paljon alempana. Ja sitten pystyt vaan täyttämään sitä. Tässä vaan pitää olla pikkasen rohkea ja kaataa lisää vettä, vaikka se näyttää, että se olisi täynnä. Ja sitten kun se on täytetty, niin se vaan käännetään tonne. Ja niin kuin tästä näkyy, niin tämä nyt on murtunut toi, mutta ei aiheuta toimenpiteitä. No, Kemsan tyhjennys on yksinkertaisuudessaan kaikissa järjestelmissä. Taikka tämmöisessä kasettivessossa se on sama ajatus. Klipsi ylös, vessa ulos. Tää täytetään ulos, korkki auki ja sitten kaadetaan ja painetaan samalla tuolta. Napista saa korvan silmaa. Ei mikään loppupeleissä paha homma, eikä haise vaikka niinkö, jos käyttää vaan tablettia pois. Eikä jätä sitä sinne hautumaan. Ja sitten hoppissa. Vertaisin tämän takia mä tänne tulinkin, mutta kaasuosio on kestänyt 14 vuotta, mutta nyt rupeaa olemaan vähän kuollutta meininkiä. Ja niin kuin näkyy, niin meillä on tässä komposiittipullo iso ja sitten on painoventtiilillä molemmat ja sitten on pienempi pullo. Ja sitten meillä on tuo adapteri tuossa. Jokuhan sanoo, että tämä nyt ei ehkä ole mikään paras ratkaisu tai ei muutenkaan hyvä ratkaisu tai niin poispäin. No, se toimii meillä, niin en ymmärrä, että sitten miksei sitä voisi käyttää muutkin. Mutta ajatuksena tässä on siis se, että tämä iso pullo on aina periaatteessa vaunukäytössä. Eli sitä käytetään vaunussa. Tätä käytetään sitten matkagrillissä, tai siis tässä O-grillissä käytetään tätä. Siihen alun perin käytettiin näitä, mikä näkyy tuolla keittiön kaapistossa, näitä pieniä pyöreitä pulloja. Mutta sitten mietittiin sitä, että se on toimiva ratkaisu, mutta sitten taas toisaalta, jos ne loppuu reissussa tai muuta, niin sitten se ei välttämättä olekaan toimiva ratkaisu. Niitä kyllä pitäisi saada, mutta tämä pullo on parempi siinä vaiheessa varsinkin, kun ollaan reissussa. Ja jos meillä tulee semmoinen tilanne, että iso pullo loppuu kesken reissun, tai että me ei saada esimerkiksi pulloa vaihdettua, niin sitten meillä on aina hätävarana tämä vielä. Ja tämä on kuitenkin aina periaatteessa pyritään pitää täytenä. Mutta tietysti tuo käyttö on grillissä kuitenkin jonkun verran, mutta ei se nyt ihan hirveästi kulukaan siinä. Mutta tällä systeemillä se nyt on saatu tehtyä. Se on ihan sama periaatteessa äsken mun mielestä se, että onko sulla sivukierreventtiilipullo ja 2 kappaletta. Se on vaan näin yllättävän paljon enemmän painoa aisalle, koska ne on täällä keulassa sitten 24 kiloista pulloa, niin se on 50 kiloa lisää. Ja sitten niiden nosteleminen ja muu vastaava. En ehkä ottaisi kuiskaa. Tämä on niinku toimii tämä ratkaisu sinänsä just senään, että toi menee aina grilliin kiinni. Kun saadaan grilli nostettua tuolta sivulaatikosta pois tai tuolta sängyn alta pois, laitetaan vaan pöytä siihen ulos ja grilli päälle ja toi laitetaan siihen grillin viereen tai pöydän viereen ja kytketään grilli tohon. Ja sit jos jostakin syystä meillä pääsis loppumaan toi iso pullo eikä saatais vaihdettua, niin voidaan elää vielä näillä tällä pienellä pullolla ja vaihdella sitä sen mukaan. Ei nyt ehkä niin tekninen asia, mutta ei ehkä kuulu perusvaunun varustukseen tai tämmöiseen muuhun järjestelmiin. Mutta siitä käydään ehkä lisää videossa läpi, mutta jos olette katsomassa hoppivaunua, missä on tämmöiset ikkunat, niin kattokaa myöskin noi ikkunan saranoiden ruuvit. Eli meillä oli hoppissa hirveän monta saranaa, oli ruostunut puhki tai poikki tai hävinnyt ruosteen takia. Eli se oli ruostunut katki ja sitten se on tippunut tuolta ikkunan välistä se koko ruuvi pois. Jos olette katsomassa vaunua niin, ja joku vaikka liikkeessä, niin kannattaa pyytää vaikka laittamaan sinne ruostumattomat ruuvit tilalle, koska se on aika keljua sitten, kun useampi ruuvi ruostuu poikki ja häviää se kanta sieltä, niin tuo koko ikkuna on enää putuilin varassa sitten tuolla. Eli kun avaat sen, niin se saattaa se koko ikkuna tipahtaa sieltä alas ja haljeta tai hajota pirstaleeksi sitten, että ei näissäkään vessan ikkuna sieltä olla kuin 5 sen ruuvi, että siitä kun menee kaikki poikki, niin
tulee kalliimpi remontti sitten. Täällä keulassahan meillä on nyt verhot kiinni, ei periaatteessa. Se on vähän makukysymys, mutta älkää ainakaan pitäkö niitä niin kuin sille, että siinä ei mitään siinä ikkunan ja vaunun välissä tai sisätilojen välissä. Koska varsinkin keväällä, kun vaunu on parkissa, niin se polttaa yllättävän kovaa se aurinko sieltä. Meillähän nyt on tämmöiset hienot hapsuverhot, tai mitkä nyt on tämmöiset jätetty tänne. Ja tämähän nyt on sinänsä periaatteessa, että soliferissähän on semmoinen taustaosa on. Tässä istuintyynyssä on semmoista ohkaisempaa. Vähän niin kuin se on niin kuin taustakangasta tai semmoista. Mutta sitten kun siinä ei ole taas, siinä esimerkiksi ei ollut mitään ikkunoiden edessä, ja sen ikkuna oli niin kuin pääsi porottaa suoraan siihen istuinryhmän tonne pääselkänojaan, koska se oli keulassa, niin se aurinko porotti sinne ja se poltti sen kankaan ihan semmoisesti, se mureni käsiin. Niin kannattaa olla varovainen niiden suhteen. Se aurinko polttaa, mutta näissä nyt ehkä ennen semmoista ongelmaa, kun tässä on tämä valoverho niin sanotusti, ja tämä on täyttä kangasta, mutta jos teillä on erilaisia materiaaleja tai muita, niin kannattaa ottaa se huomioon, että se aurinko porottaa sen nopeasti puhki. Sellainen varusteidea nyt kannattaa, mitä kannattaisikin olla, niin on sitten ihan se, että on renkaan paikkausaineet. Sitten meillä on tuommoinen työkalupoksi aina mukana, missä on sitten monitoimityökalusulakkeita, nippusiteitä, vähän reikänä nauhaa ja muuta pientä tarpeellista, mitä voi ehkä tarvita. Viime vuonna ensimmäisen reissun mokan jälkeen, kun akku pääsi tyhjentymään, soliferissahan siis toimii kaapin sytytys, lämmityksen sytytys, kaikki toimii akulla, niin tuli pieni paniikki, niin meillä on nykyään ihan tämmöinen halpa kiinalainen 300 wattin inverteri. Ja Fordissa ensimmäinen takakontissa tupakon sytytin, niin muuta kuin Fordi käyntiin tää sinne ja maasähkö päälle, ja kytketään tää vaan suoraan kaapelilla vaunuun, niin saadaan akku ladattua edes hädän tullen. No, toisaalta nyt meillä toi paneeli lataa kyllä niin paljon, että ei tuolla inverterillä ehkä todennäköisesti käyttöä ole, mutta äsken se Victronin ihan ensimmäinen halppis aurinkolata säädin ei osannut lähteä lataamaan, koska akun jännit oli niin matala, niin se vetäisi tilttiin sen ja ei saatu edes paneelista ladattua. Ja ne kiinalaiset paneelit oli muutenkin ihan susia, että ne ei toiminut sitten kuin 4 amperilla 200 wattia, että 4 amperia saatiin mahdollisesti täydessä auringossa pihalle, niin. Mutta nyt on äänskin olemassa toi varmuuden vuoksi. Mutta voi nyt sitten käyttää vaikka läppäriin tai muuhunkin, että eihän toi nyt ihan turha osto sinänsä kuiskaan ole.